Moikka! Tässä on Kari Rolfahari. Me ollaan täällä Carmenin luona. Tervetuloa vaan peremmälle. Me ollaan nyt kosmetologin puolella. Täällä on vaikka mitä. Meillä on Victor Carme, joka puhuu englannin kielellä. Vähän suomea kyllä. Tossa me voidaan näyttää teille Carmenin diplomat. Nyt laitetaan puhdutusainetta. Kasvo on puhdistettu erinomaisen hyvin. Ja tää annetaan vaikuttamaan noin 10-15 minuuttia. Hei taas, mulla on puhdutusaine naamassa, mutta ei kai se haittaa, että mä selitän sulle vähän tästä, mitä me aletaan tekemään seuraavaksi. Elikkä meillä on tämmönen Filmet filleri. Ja tää ei ole niinku normaali filleri, vaan siinä on niinku moni vitamiini. Ja sit samalla se hävittää kaikki nämä tummat alusteet. Esimerkiksi mulla on tuossa silmien alla sekä tässä kohdassa, niin tää aine hävittää tai poistaa tätä tummennusta. Ja tää ei kestä koko ikää, vaan se on niinku, riippuu ihmisestä tosi paljon, mutta noin 6 kuukautta vuosi ja sitten pitää laittaa uudestaan. Kuvaaja kysyi multa, että miltä tuntuu toi puudutus. No, ei vielä sinänsä tunnu miltään, mutta naama tuntuu tosi kylmältä. Tosi viileältä. Haluaisin vielä kertoa, että Carmenilla on moni asia, joka liittyy kosmetologiaan. Että hän tekee erilaisia vaksia, koko kroppaa. Hän tekee tommonen punainen valaistus naamalle, joka vie noita ryppyjäkin pois. Ei tarvitse mitään piikityksiä tehdä, jos haluaa olla semmonen luonnonkaunis. Ja tältä saa oikein hyvää palvelua. Sanomalla mun nimeen saatte alennuksen täältä. So all this one, also it's hyaluronic acid to hydrate the lips. Also someone like now winter coming, so also can use like to hydrate. It's not a filler, it doesn't fool the lips, but it's hydrating. Okay. And someone has very dry skin around the lip and it's always using like lip gloss, so this it will help to hydrate the lip. Also this the very nice. Yeah, the hair wash. Nyt poistetaan näitä maskeja, mitä laitettiin piikityksen jälkeen. And they have to do like every 3 weeks for maybe 3 times. Depends on the problem. Then also after just once a year. Elikkä nämä jäljet jää noin 24 tuntia ja sen jälkeen siitä ei jää mitään jälkeä naamassa.